aamulla, kun mä heräsin, ensin laittauduin ja sitten lähdin tänne näin tulemaan. Ja kun pääsin studioon, pistin kaikki laitteet ja valot päälle ja musiikki soimaan ja Facebookiin tietysti heti ensimmäisenä päivittelemään fiiliksiä ja sen sellaista. Toimittajalle tärkeää on hyvä valmistautuminen. Tuija Puomila ei juo kahvia, vaan avaa äänensä vedellä. 7:30 uutistoimittaja Essi Hanki saapuu studiolle. Uutistoimittajan tehtäviin kuuluu etsiä uutiset STT:n sivuilta. Ja sitten siinä viime hetken nämä säädöt ja sellaiset. Kello lähestyy 8 ja on aika startata lähetys. Siinä meille musisoi Halo Helsinki, Kuule minua on biisin nimi. Studiossa istuu Vilma Kaura ja hyvää huomenta. Tänään me puhuttiin tuossa jo aiemmin, että aiotaan vähän keskustella. Ja niin tosiaan saatiin tänne. Mietittiin, että kuka olisi hyvä haastateltava tähän nenäpäivään. Ja sitten Tuija oli kuullut, että Ninni on ollut siinä toiminnassa mukana. Niin todettiin, että hän olisi hyvä haastateltava meille. Tämmöisen nenäpäivän yksi jäsenistä, eikö niin? Joo, tai on ollut, en Oot ole ollut. tänä vuonna, mutta aikaisemmin on ollut. Mitä kaikkea olet puuhaillut siellä? No mä olin semmoisessa suunnitteluryhmässä, sillä että me ideoitiin yksi nenäpäivän tapahtuma, ja se oli tämmöinen teatteri-improvisaatioilta. Oliko se siellä? Studion kello lähestyy 9 ja lähetysaika on loppumaisillaan. Itse lähetys sujuu kyllä yllättävän hyvin, että olisin odottanut, että sieltä tulee jotain niin kuin mokia, mutta kyllä niiltä onnistuttiin kyllä välttymään. Nämä fiilikset lähetyksen jälkeen on kyllä yllättävän hyvät, että hyvin on tuo hiusrajassa asti.